pikkuinen kynnys tehdä näitä videoita, kun ei ole oikein filmaattinen ihminen, niin koetaan saada nyt teille vähän videota ulos. Ja en ole oikein sen enempää kertonut, että kuka on ja mitä teen, mutta sepä selviää sitten jatkossa, kun vähän tulee kokemusta tästä hommasta. Niin. No nyt mä pistän teille videota tulemaan. No joo, iltahommina vähän täällä taas touhuamassa omia hommia. Ois tämmönen E34 raato täällä. Taas koettanut sitä jo tänään vähän purkkaa. Ja alkaa olla jo kello sen verran, että pitäisi saada taas renkailleen. En tiedä, pitäisi täällä ottaa toinen puoli tai rengas tuolla kaaressa melko syvällä, kun jousi putuu. Meinasin, että hitsaanko vaan jousen tuohon, niin kyllä se siinä siirtelyajan pysyy. Päivällä on täällä aika paljon muutakin ohjelmaa, niin pitäisi saada aina eestä pois. Ja mitäkö mä tälle meinaan tehdä? No, se on hirviä hyvä kysymys. No, ainakin se pitäisi helmat korjailla ja sen semmoista. Olihan tosiaankin tekniikan vaihtosuunnitelmia, kun täällä nyt on alakujaa ollut M20. Ja se on jo vähän vanhaa aikaista, niin jos sinne laittais tältä vuosituhannelta olevaa tekniikkaa, tai jopa tältä vuosikymmeneltä. Katsotaanpa vähän miten märää nyt on. Kylläpä huilaa hittaasti. Mullakin tämä on ollut kotona tallissa jo ainakin 1 vuoden. Ja ei oo saanut aikaisesti aloitettua. Lattiathan pitää kuskin jalkotilaa ja vänkärin jalkotilaa uusia, mutta muuten on aika hyvä. Tuossakin on vielä tuo alkuperäinen luukkukin olemassa. Vähän on pohjan puolelta joku työntänyt, pitää tuon muokata takaisin sisään. Helmathan ne näissä on, nuo tunkkauspaikat, mutta siihen on tulossa kokonaan uudet. Ja etulokaasuojat ja muuten ei aivan älyttömän paha oo. Pyöräkoteellakin on mitä mainioa. Tämä tarpian turraan tämä jousen tuon ylös jollakin opilla, niin saa aamulla pihalle, kun tulee emäntä töihin. Under the sparks where the steel hearts hum, the honing garage where the beasts become, welding dreams in the heat of chrome. This ain't just a place, it's a second home. Tune it up, tune it loud, be
kompurakin. Semmonen. Tää on luukku kiinni. No joo. Nyt sitä on mukavampi liikutella. Huomenna aamulla pitää tulla hyvissä ajoin. Ottaa noita osia laatikoihin ja niin mahtuu täällä päivällä jotakin tekemään sitten huomenna. Seuraavaksi se pitäisi jumpata tuo M20 tai mitä sit on jäljellä niin pois sieltä. Sitten pesaastaan tuo kori. Tai ensin imuroidaan ja sitten pesaastaan, niin näkee vähän paremmin, mistä lähdetään liikkeelle. Ensimmäisenä mä otan nuo etuloksut pois ja katsotaan mitä siellä alla on. Sitten taidan lähteä puhkoon nuo helmat irti. Katsotaan joutuuko sillä tekee syvemmällä mitään. Vai riittääkö vaan nuo pintapellit kun vaihtaa. Toivottavasti riittää. Se saadaan niitä tunkkauspaikkojakin sitten tuolta tilattua, mutta mukavampi olisi kun ei tarvis. No katsokaa miten paljon on johtua 80-luvun autossa. Ei voi käsittää. Tuntuisi, että saisi pikkusen pienemmälläkin kaikki toimimaan. Ja sitten kun nuo vielä pitäisi käydä läpi, kun siellä on edellisten omistajien kaikkia tuommoisia patentteja, niin käydä kaikki läpi, että olisi kaikki kunnossa. Täällä on kaiken näköisiä irtokarvoja. Hohoi. Vatteitettäisikö kokonaan uuden sitten? No, täällä pitää katsoa miten perse auki on. Pitääkö ruveta parsiin vanhat.